Tervetuloa myös minun puolesta. Mä tässä samalla, kun laitetellaan dioja tänne, niin mä pyytäisin meidän LTH-tiimin esittäytymään. Tuutteko tänne eteen? Kaikki, jotka kokevat kuuluvansa LTH-tiimiin. Niin esitellään itsemme lyhyesti, niin siellä videon päässä ja täällä livenä olevat, niin tiedätte sitten, kenen kanssa täällä asioidaan. Mä aloitan tietenkin röyhkeästi itsestäni ja sanon, että mä olen siis Maaret Vuorenmaa ja erikoistutkijana täällä THL:ssä ja mun vastuulla on tämä 4-vuotiaiden tiedonkeruu ja yritän tehdä kaikkea mahdollista, mikä tähän LTH-tutkimuksen 4V-tiedonkeruuseen kuuluu. Rika Rajala ja tutkijana tässä LTH-hankkeessa tai tässä tutkimuksessa ja myöskin kouluterveyskyselyssä. Lilli Herman, tutkimusassistenttina täällä yksikössä ja LTH-tutkimuksessa. Ja Purasen Laura, myöskin tutkimusassistenttina tässä LTH-tutkimuksessa. Ja Reija Klemetti, tutkimuspäällikkö, ja mulla oli vastuu siitä pienten lasten tutkimuksesta. Hanne Kivimäki, tutkijana kouluterveyskyselyssä LTH:ssa. Pekka Simola, ohjelmistokehittäjänä, eli mä oon tehnyt noita, mitä me nähdään myöhemmin videolla, järjestelmiä. Marko Klöholm, myös järjestelmäkehittäjä. Hei kaikille, mä oon Johanna Seppänen, tilastotieteilijänä ja datamanagerina kaikissa näistä lasten, nuorten ja perheiden tietopohjaan kuuluvissa väestökyselyissä. Ja Jesse Virtanen, terve. Tämän järjestelmän käyttöliittymäsuunnittelussa on ollut mukana ja ihan vähän toteuttamisessa myös. Kiitoksia. Mä laitetaan kohta tämä esitys, mutta tässä vaiheessa nyt vielä sanon ja muistutan siitä, että te voitte nyt lähettää koko ajan tämän seminaarin aikana meille kysymyksiä tuohon meidän lastenhyvinvointi@thl.fi sähköpostiosoitteeseen. Meillä osa tästä tiimistä lukee koko ajan sitä sähköpostia ja parhaamme mukaan pyritään vastaan kaikkiin kysymyksiin jo tässä tämän seminaarin aikana. Jos johonkin ei osata vastata, niin palata asiaan myöhemmin. Ja jos katsotaan, miten aika riittää, niin joka tapauksessa tavalla tai toisella tullaan vastaan niihin teidän kysymyksiin. Ja tietenkin heitä, jotka olette täällä paikan päällä, niin kysykää samaa vauhtia tai kommentoikaa, kun mieleen tulee. Eli mä esittelen, taikka pyrin esittelemään aika lyhyesti, mitä tämä LTH-tutkimus siis konkreettisemmin on, että osa teistä tietää tästä enemmän ja osa tietää vähemmän. Mutta mä menen niin kuin suoraan asiaan siinä mielessä, että taustoista ja tarkoituksesta tässä puhui jo edelliset puhujat, niin en enää sitä toistele. Mutta meillä on siis LTH-tutkimuksessa on tämä kaksi kohderyhmää, eli 3-4-vuotiaat vauvat perheineen ja sitten 4-vuotiaat lapset perheineen. Ja nämä tiedonkeruut toteutetaan siis vuorotellen näihin eri kohderyhmiin, eli koskaan ei kerätä niin kuin näistä vauvoista ja 4-vuotiaista sitä tietoa yhtä aikaa, vaan vuorotellen. Käytännössä niin, että joka toinen vuosi on aina jompikumpi näistä LTH-tiedonkeruista käynnissä. Nyt kohta alkaa helmikuun alussa siis tämä 4-vuotiaisiin kohdistuva keruu, mihin siis tänään keskitytään. Mutta vauvojen pilottitiedonkeruu toteutettiin viime vuoden syksyllä loka-marraskuussa yhteensä 6 maakunnan alueella. Ja me kuullaan niitä kokemuksia ja tuloksia, hyvin alustavia tuloksia tässä vähän myöhemmin. En puutu siihen nyt sen enempää siis tässä kohtaa. Mutta nyt siis startataan tätä 4-vuotiaiden tutkimusta ja se alkaa siis helmikuun alussa ja kestää tuonne lokakuun loppuun. Ja alustavan suunnitelman mukaan aikataulu etenee niin, että sitten vuonna 2020 toteutetaan tuo vauvojen tiedonkeruu. No ketkä on siis ne, jotka voi osallistua nyt tutkimukseen tässä vuonna 2018? Ja vastaus on, että kaikki ne perheet, jotka osallistuu tähän 4-vuotiaan lapsen laajaan terveystarkastukseen 1. helmikuuta
ja viimeinen päivä lokakuuta välisenä aikana niissä kunnissa, kaupungeissa, jotka tähän tutkimukseen on myöntänyt tutkimusluvan. Ja jos mä nyt sitten tässä kohtaa taas mainostan sitä, että me ollaan tosi tosi iloisia siitä, että kunnat, kaupungit on lähtenyt tähän hirveän hienosti mukaan. Meillä on tällä hetkellä auki enää, onko vajaa 20 kuntaa, joista me ei tiedetä sitä päätöstä. Eli yli 270 kuntaa on, me ollaan aktivoitu ja lähes koko maa siis on lähdössä jo tämän hetken tiedon mukaan. Ollaan siitä kyllä valtava iloisia, että kiitos kaikille. Jo etukäteen. Ja vielä yksi asia, mikä tähän osallistumiseen tai kuka voi osallistua liittyy, on kysymys siitä, että tässä huoltaja antaa kirjallisen suostumuksen sitä osallistumisesta tutkimukseen, ja sen suostumuksen voi allekirjoittaa vain virallinen huoltaja. Eli tällaisilla rajoilla kaikki, jotka osallistuu näiden 4-vuotiaiden lasten laajaan terveystarkastukseen. Ja ajatus, että missä kohtaa sitten vanhempia kontaktoidaan tähän, niin nimenomaan siinä terveydenhoitajien laajan terveystarkastuksen yhteydessä, että eri kunnissa on vähän erilaiset tavat sen suhteen, että tapaako perhe terveydenhoitajan lääkärin eri kerroilla samalla kerralla vai onko peräti niin kuin terveydenhoitajan lääkäri koko ajan yhtä aikaa paikalla, mutta siis siihen terveydenhoitajien kohtaan liittyen, riippumatta siis siitä, että minkälainen se kunnan tapa on. No keneltä ja millä tavoilla tätä tietoa siis kerätään? Lapsen huoltajat on se meidän, jos voisi sanoa nyt tässä niin kuin pääkohderyhmä. Ja molemmille niille lapsen huoltajille olettaisiin siis, että sillä 4-vuotiaalla lapsella on 2 huoltajaa, suunnataan kyselylomake. Se kyselylomake on siis ihan samanlainen lomake niille molemmille huoltajille. Ei ole 2 erilaislomaketta. Että tämä on siis erilainen kuin oli tässä vauvojen pilottitiedonkeruussa. Siinähän oli sille synnyttäneelle äidille oli hiukan erilainen kyselylomake kuin sitten sille toiselle huoltajalle, mikä on perusteltua, koska siinä haluttiin tietää, miten raskaus on sujunut, synnytys sujunut ja niin edelleen. Mutta tässä 4-vuotiaiden kohdalla on siis yhdenlaisia huoltajan kyselylomakkeita, mutta se suunnataan siis jokaiselle huoltajalle. Ja me toivotaan, että tosiaan molemmat lapsen huoltajat siihen mahdollisimman kattavasti vastaisi, koska vain tälläin me saadaan niin kuin sellaista kattavaa ja todenmukaista tietoa siitä, että miten siellä lapsiperheissä voidaan. Et suurin osa tässä kyselylomakkeen kysymyksistä kartoittaa siis sen huoltajan henkilökohtaisia näkemyksiä, kokemuksia, ajatuksia. Ja sen takia on tärkeää, että me kuullaan niiden kaikkien huoltajien henkilökohtaiset näkemykset, eikä vaan sitten aika usein, kai se on tähän asti ollut niin, että sen äidin. Ja se lomake sisältää muutaman tuommoisen niin sanotun faktakysymyksen, kuten esimerkiksi lapsen syntymämaa. Se on hirveän tärkeä taustatieto meille, ja me ei tietenkään pystytä niin kuin ajattelemaan sitä jotenkaan niin, että olisi vähän lyhyempi ja vähän pidempi lomake, niin kuin että tässä perheessä toinen vastaisi nyt näihin kaikkiin faktoihin ja toiseen ei tarvitsisi. Se ei käytännössä onnistu, mutta se on semmoinen asia, mikä saattaa siellä niissä perheissä, jossa sitten molemmat huoltajat vaikka yhtä aikaa on vastaamassa omiin kyselylomakkeisiinsa, niin ihmettelevät, että eikö me niin kuin kerrasta uskota sitä, että missä maassa lapsi on syntynyt. Mutta tätä kannattaa ehkä siellä vastaanotollakin niille huoltajille sanoa, että niitä kysymyksiä siellä tosiaan ei ole montaa. Lapsen se toinen biologinen tai adoptiovanhempi voi vastata tähän kyselylomakkeeseen, vaikka hän ei olisikaan virallinen huoltaja, mutta hän ei voi siis allekirjoittaa sitä suostumuslomaketta. Mutta sen sijaan ainakin nyt tässä alkuvaiheen, eli tämän vuoden 2018 tiedonkeruussa sosiaaliset vanhemmat, eli äitipuolet, isäpuolet, niin edelleen, niin on rajattu pois, eli he ei voi vastata kyselylomakkeeseen. Ja vastaaminen sille huoltajalle on mahdollista niin kuin hänen niin kuin oman valinnan mukaan joko sähköisesti tai paperilomakkeella. Me palataan tuossa
myöhemmässä vaiheessa, kun puhutaan tästä käytännön toteutuksesta, niin tarkemmin tähän materiaaliin ja näihin lomakkeisiin vielä. Eli en puhu siitä nyt tämän enempää tässä kohtaa, mutta tosiaan huoltajan oman valinnan mukaan. Ja sekä tämä kyselylomake että kaikki muukin materiaali niille huoltajille niin on 5 kielellä. Ja kielet on suomi, ruotsi, englanti, venäjä ja somali. Mutta huoltajien lisäksi me kerätään tietoa myös lastenneuvolassa työskenteleviltä terveydenhoitajilta. Tämä on ihan samanlainen kuin oli tässä vauvojen pilottitutkimuksessakin. Eli lyhyt kyselylomake, jossa kysytään sitä lasta ja perhettä koskevia tietoja. Se kyselylomaketta varten ei tarvitse esittää yhtään ylimääräistä kysymystä sen terveystarkastuksen aikana tai tehdä mitään ylimääräistä mittausta tai muuta. Eli terveystarkastus toteutetaan ihan niin kuin se on sen normaalin tavan mukaista toteuttaa kulloisessakin neuvolassa. Ja samoin tietenkin siinä terveystarkastuksessa se pääfokushan on se lapsi ja se perhe ja se tilanne, mikä heillä sillä hetkellä on. Et kyselylomake on hyvin lyhyt ja se, mitä te tiedätte siitä perheestä, joko sen yhden terveystarkastuksen perusteella tai tietenkin, jos te tunnette perheen entuudestaan, niin aikaisemman tiedon perusteella, niin se tieto riittää siihen kyselylomakkeeseen vastaamiseen. Jos te ette osaa vastata johonkin tai joku, mitä siinä kysytään, niin ei kuulu teidän neuvolassa siihen terveystarkastuksen tavalliseen sisältöön, niin sitten te vaan jätätte siihen vastaamatta. Ja tämän kyselylomakkeen tarkoitus on nimenomaan saada kattavaa tietoa teidän ammattilaisten näkökulmasta sen lapsen ja sen perheen hyvinvoinnista ja palvelujen tarpeesta. Sillä kyselylomakkeella ei millään muotoa kartoiteta sitä, että miten terveydenhoitaja on sen työnsä tehnyt tai sen tyyppisiä asioita. Et se on niin kun jotenkin tärkeä tieto. Me luotetaan terveydenhoitajien työpanokseen 100%. Ja me tiedetään, että tilanteet on erilaisia ja se vaikuttaa myös siihen, että kuinka kattavasti ehkä tähän kyselylomakkeeseen sitten kulloisellakin hetkellä voi vastata. Mutta toivon, että te lähde ajattelemaan niin, että tämä kyselylomake ohjaa sitä terveystarkastuksen etenemistä, koska se ei siis ole se meidän tarkoitus. Ja tämä lomakkeen se vastataan sähköisesti. Ja se on suomeksi ja ruotsiksi, samoin kuin kaikki muukin terveydenhoitajan materiaali tulee olemaan, tai pääosin on jo suomeksi ja ruotsiksi, että valitettavasti tässä me puhutaan vain tällä 1 kielellä. Mä en tiedä, pilotti-ihmiset, kun pääsevät vauhtiin tuossa hetken päästä, niin kertoo ehkä tästä enemmän, mutta mä nyt sanon tällä ylimalkaa, että noin 2 minuuttia on varmaan kestänyt se vastaaminen tähän terveydenhoitajan lomakkeeseen pilotissa. Ja hyvin samanlainen, samanmittainen se kyselylomake on tässäkin. Mutta te varmaan kerrotte myöhemmin siitä vähän lisää. Vielä sitten lisäksi, kun tulee toivottavasti sen 2 huoltajan kyselylomaketiedot ja terveydenhoitajan kyselylomaketieto, niin nämä tiedot yhdistetään tuossa lueteltuihin rekisteritietoihin. Ja jotta me pystytään tämä rekisterilinkkaus tekemään, niin tämä tieto täytyy kerätä tunnisteisena ja siinä tunnisteena toimii toi sen 4-vuotiaan lapsen henkilötunnus. Se henkilötunnus ei näy missään niissä kyselylomakkeissa tai muissakaan materiaaleissa, se toimii siellä järjestelmässä taustalla. Ja se on niin kuin se linkki, millä me saadaan sitten noi yhdistettyä tuonne rekistereihin. Ja se on myös asia, josta ehkä, en tiedä tuleeko kysymyksiä, mutta jos tulee, että huoltajat kysyy, että mihin rekistereihin tai mitä tietoja sieltä nyt sitten kaivellaan, niin meillähän on käytössä vain lapsen henkilötunnus, joten meillä ei ole mitään mahdollisuutta tietenkään niiden huoltajien rekisteritietoja sen lapsen henkilötunnuksen avulla nyt saada. Se, että onko se sitten hyvä vai huono asia, niin se varmaan riippuu keneltä kysytään. Mutta siis tiedoksi, että tosiaankin vain niitä lapseen liittyviä asioita. Se aineisto, mitä me sitten aikanaan me tutkijat käytetään, niin se ei sisällä enää mitään näitä tunnistetietoja. Me ei tulla koskaan näkemään sellaista aineistoa, missä on niitä lapsen henkilötunnuksia tai muutakaan, mistä me voitaisiin tietää, että kuka missäkin on vastannut.
No mitä tietoa me sitten saadaan? Tässä tavallaan puhuttiin aika paljon siitä, että mihin kaikkeen sitä voidaan käyttää ja mihin se tarvitaan. Mä haluan vielä ehkä korostaa tätä, että nimenomaan pääpaino on se, että me saataisiin sitä huoltajien kokemustietoa. Ja niissä lomakkeissa ei kysytä mitään sellaista, mitä me voidaan saada jostain muustakin tietolähteestä. Et siellä on joitain sellaisia kysymyksiä, niin kuin esimerkiksi lapsen syntymämaa, joka varmaan tulevaisuudessa tullaan saamaan myös niin kuin rekisteritietona, mutta tässä vaiheessa siihen liittyy vielä aika paljon hankaluuksia käytännössä. Mutta laajasti eri asioita siinä kartoitetaan, terveydestä, toimintakyvystä, hyvinvoinnista, elinoloista, osallisuudesta, 4-vuotiaan kohdalla varhaiskasvatuksesta, yleisesti avunsaannista, palveluista. Ja sitten siellä kyselylomakkeen lopuksi on 3 kysymystä sille 4-vuotiaalle lapselle itselleen. Jos lapsi ei ole innostunut vastaamaan kyselylomakkeeseen, niin luonnollisestikaan sitä ei tarvitse. Siis se ei ole välttämätöntä, niin kuin tietenkään mikään muukaan niin kuin kysymyksen vastaaminen ei ole, mutta että jokainen huoltaja varmaan osaa arvioida sitten sen lapsensa kohdalla sen ja kysyä, että haluatko näihin vastata vai et. Tässä tuli mieleen semmoinen asia, mitä ehkä ei ole vielä tässä ainakaan riittävästi korostettu, tähän kysymykseen, että mitä tietoa ja lähinnä, että kenelle myös tämä tieto on hyödyllistä, niin haluan korostaa vielä siis sitä, että tämähän ei tuota pelkästään tietoa niin kuin neuvolasta ja neuvolalle, vaikka se huoltajien niin kuin rekrytointi tai se kontaktointi tapahtuu sen neuvolan kautta. Eli tässä kartoitetaan hyvin paljon, hyvin laajasti myös niin kuin muuten palveluita, palvelujen tarpeita. Neuvolaan se yksi siellä joukossa. Ja taas sitten ajatellen, että ketkä kaikki tätä tietoa voi hyödyntää, niin mun mielestä niin kuin kaikissa niissä palveluissa ja toimissa, missä näitä alle kouluikäisiä lapsia ja perheitä kohdataan, on se sitten neuvola tai varhaiskasvatus tai MLL:n perhekerho tai mikä tahansa, niin me toivotaan tietenkin, että nämä tiedot niin kuin tulisi mahdollisimman laajaan hyödynnettävyyteen. Ja sen takia, että tästä tosiaan toivottavasti hyötyy hyvin moni muukin palvelu, niin me myös niin kuin hyödynnetään sitten niin kuin tuo tiedottamisen suhteen, mistä kohta mainitsen, niin siinä näitä muita väyliä. Eli tässä. Eli miten nämä perheet saa sitten tietoa tästä tutkimuksesta? Niin ensinnäkin se, että meidän tavoitteena on, että jokainen 4-vuotiaan lapsen huoltaja olisi tietoinen tästä tutkimuksesta jo ennen kuin tulee sinne laajaan terveystarkastukseen. Ja siinä on niin kuin montakin syytä, mutta ainakin hyvin tärkeänä syynä on tämä ajankulu siellä neuvolassa, että me ei haluta tuhlata yhtään ylimääräistä aikaa sieltä terveystarkastuksesta tähän tutkimukseen. Ja sen takia me toivotaan, että me ollaan onnistutaan siinä määrin tässä tiedottamisessa etukäteen, että jokainen niin kuin perhe tietäisi tästä tutkimuksesta jo tullessaan, jolloin terveydenhoitaja voi lähteä niin kuin liikkeelle siitä kysymyksestä, että no, haluatteko lähteä mukaan tähän tutkimukseen. Ja tämä ykkönen on varmaan meidän se kaikkein niin kuin tärkein tai sellainen niin kuin merkityksellisin keino. Eli me lähetetään ja ollaan osittain siis pääosin jo lähetettykin kaikkiin varhaiskasvatuksen toimipisteisiin niissä kunnissa ja kaupungeissa, joista meillä on se tutkimuslupapäätös. Ja samaten lapsikerhoihin, seurakuntien lapsikerhoihin tietoa sekä sähköpostitse että maapostitse. Sähköpostissa me ollaan kerrottu lyhyesti tästä tutkimuksesta ja pyydetty, että jakakaa materiaalia siellä teidän toimipisteessä ja mielellään henkilökohtaisesti käykää keskustelua tästä tutkimuksesta niiden huoltajien kanssa ja vielä mielellään niin, että lähellä sitä 4-vuotissynttäriä sen lapsen osalta. Ja antakaa materiaalia. Me käydään tosiaan se materiaali kohta yksityiskohtaisemmin läpi, mutta myös, että he saa jo sitä tietoa, ihan konkreettista siis tietoa tutkimuksesta. Toivottavasti kaikki sieltä joko sieltä päiväkodista, perhepäivähoitajalta, ryhmiksestä, lapsikerhosta.
Ja kaikki se tieto tai se palaute, mitä me ollaan saatu näistä niin kuin varhaiskasvatuksista ja lapsikerhoista, on ollut tosi myönteistä. Ihmiset on hirveän innostuneesti lähtenyt mukaan ja meiltä on ehitty jo tilata lisää materiaalia, kun ei olla osattu lähettää oikeita määriä ja niin edelleen. Eli toivotaan, että tämä etenee yhtä suotuisasti jatkossakin, mutta se varhaiskasvatus on siinä mielessä tietenkin hirveän hyvä paikka välittää sitä tietoa, koska siellä usein nähdään perhe joka päivä tai ainakin monta kertaa viikossa, jolloin se ei ole niin kuin rajattu välttämättä siihen juuri yhteen hetkeen, jolloin se asia pitäisi ehtiä kertoon. Ja osassa kunnista me tiedetään, että tämä ajatus kertoa ja puhua tästä tutkimuksesta on liitetty siihen VASU-keskusteluyhteyteen. Ja se on meidän mielestä aivan loistava niin kuin ajatus, mutta että jokainen kunta, jokainen päiväkoti varmaan tekee niitä omia ratkaisuja tämän suhteen, mutta että toivotaan, että kaikki ovat yhtä innokkaita kuin ne, joista me ollaan kuultu palautetta. Ja itse asiassa, kun me ollaan Rikan kanssa kierretty tässä syksyn aikana kaikki maakunnat läpi puhumassa tästä tutkimuksesta, ja osassa näistä tapaamisista on ollut enemmänkin varhaiskasvatuksen väkeä, niin nämä monet ideat me ollaan kyllä ihan saatu heiltä, että nämä ei ole meidän omia, valitettavasti nämäkään hyvät ideat. Mutta siis se tosiaan, että se, niin kuin se kannustus ja semmoinen on lähtenyt heiltä itseltään. Ja meillä on lähtenyt maaposteja, ensimmäiset käynnistynyt tuossa viime vuoden viikon aikana, ja niitä on niin kuin lähtenyt ja lähtemässä tässä koko ajan. Meillä nämä, sen verran vielä näistä yhteystiedoista, että meillä on todennäköisesti osittain vanhoja ja osittain vajavaisia ne meidän varhaiskasvatustoimipisteet ja tiedot. Eli jos kuulette siellä omilla alueillanne, että joku päiväkoti on ilman materiaalia tai ei ole tullut mitään, niin pyytäkää ilman muuta ottaa meihin yhteyttä, niin me lähetetään ja täsmennetään ja täydennetään niitä meidän yhteystietoja. Meillä on tuolta tilastokeskukselta tilattu ne yhteystiedot, mutta me tiedetään jo nyt, että ne ei ole kyllä ihan täydelliset, vaikka ne on aika tuoreet. No, me yritetään lähestyä myös somekampanjan avulla, joka starttaa tässä tammikuussa ja on sitten koko tiedonkeruun ajan käynnissä. Se toivottavasti tavoittaa mahdollisimman paljon myös niitä huoltajia. Ja toki meillä on verkkouutispohjaa, mitä me mielellään välitetään kaikkialle mahdollisiin paikkoihin, mihin se suostutaan ottamaan vastaan. Ja erittäin suotavaa on myös se, että alueilla voidaan itse tehdä erilaisia lehtijuttuja ja pyytää meiltä pohjia tai ideoita, vinkkejä, mitä tahansa. Eli yritetään monen kautta sitä viestiä viedä eteenpäin. Lisäksi meiltä on jossain kohtaa kysytty, että saako näitä meidän julisteita tai muita viedä, että jos on ylimääräisiä vaikka kirjaston seinälle tai muualle, niin ilman muuta, mihin tahansa, niin mitä useammasta paikasta se tieto välittyy, niin sitä varmempaahan se on, että se huoltaja sitten niin kuin kiinnostuu ja ottaa sen niin kuin asiakseen selvittää, että mistä tässä nyt onkaan kysymys. Ja mä uskon, että se myös niin kuin edesauttaa niin kuin sitä huoltajien tunnetta siitä, että kannattaako tähän osallistua. Että jos monesta eri palvelusta sanotaan, että tämä on hyvä juttu ja tämä on tärkeä ja tämä tieto on hyödyllistä, niin mä luulen, että kyllä se niin kuin kantaa myös niille huoltajille, että ehkä tämä sitten on niin kuin ihan hyvä juttu, kun moni muukin tätä sanoo. Neuvola ei välttämättä ole nyt niin kuin tässä nelivuotiaiden kohdalla se paras paikka niin kuin ajatella sitä etukäteistiedottamista, koska tietenkin iso osa niistä nelivuotiaista ja niiden heidän perheistään ei käy siellä neuvolassa, ellei sitten ole muita sisaruksia tai muita syitä, mutta toki sielläkin kannattaa siis laittaa näitä meidän esittelymateriaaleja esille. Aina joku varmasti käy ennen sitä laajaa terveystarkastusta paikan päälläkin. Mutta sitten se, että miten neuvolat voi niin kuin olla siinä mukana tavallaan siinä etukäteistiedottamisessa, niin se ajanvarauksen kohtahan on järkevä miettiä, että miten siinä voisi sitä tietoa välittää niille huoltajille. Et osissa paikoista varataan aikaa sähköisesti, osassa soitetaan, osassa siihen puhelimeen vastaa terveydenhoitaja, osassa joku keskitetty ajanvaraus, että jokainen kunta, kaupunki varmaan
tai me ei pysty tietenkään sanomaan, että mikä on niinku paras tapa missäkin, mutta että toivon ja kannustan siihen, että kannattaa niinku miettiä sitä, että mitkä mahdollisuudet siinä olisi. Eli monessa paikassa, kun ollaan tosiaan näitä maakuntia kierretty, niin on niinku esimerkiksi sanottu, että no silloin jos terveydenhoitaja antaa ajan, niin hän yleensä varmasti muistaa tämän, koska on niinku kuitenkin siitä omasta hommasta kyse. Mutta sitten jos on keskitetty ajanvaraus, niin ainakin tuolla Keski-Suomi oli paikka, missä meille sanottiin heti, kun tätä esitettiin, että no joo, että ei siinä mitään, että me viedään lappu ja kerrotaan sille, joka niitä aikoja antaa, että mistä on kysymys, että, ja lappu siihen, että hän muistaa aina sanoa, kun 4V-laajaa terveystarkastusta varataan, että muistatko sen LTH-tutkimuksen, ootko kuullut siitä jo, ja jos et ole, ja jos et tiedä, niin tutustuppa vaikka nettisivujen kautta. Sähköiset ajanvarausjärjestelmät on ilmeisen erilaisia eri paikoissa ja osassa ollaan saatu palautetta, että joo, että siihen pystyy helposti liittämään ainakin linkin sinne meidän nettisivuille tai sitten niin kuin siihen voi laittaa huoltajan tiedotteen tai jotain muuta materiaalia. Sitten taas toisaalla on sanottu, että järjestelmä on niin hankala ja kankea, että ei siihen oikein saa mitään. Eli katsokaa ja miettikää sen oma alueenne järjestelmän mukaan, että mikä on mahdollista, mikä ei ole mahdollista, mutta että kannattaa yrittää hyödyntää niitä eri vaihtoehtoja, että missä sitä materiaalia, missä sitä tietoa tavalla tai toisella jakaisi. Sitten kunnilla, neuvoloilla on aika erilaisia nettisivuja ja varmaan myös niin kuin sitä tapaa, että kuinka paljon sitten perheet niillä käy, mutta kaikkia mahdollisia tapoja, että jos sitä tietoa nyt ei sitten tavoita sieltä hirveän monihuoltaja, niin yksikin on enemmän kuin ei mitään. Ja tätä esittelymateriaalia me postitetaan nyt neuvoloihin tuon tutkimusmateriaalin mukana. Ja siis se maapostitus on itse asiassa käynnistynyt tällä viikolla, mutta todennäköisesti niin, että luulen, että mikään neuvola ei ole ehkä vielä saanut postipakettia. Ainakaan nyt aamupäivän aikana tänään. Mutta tämä lähiviikkoina on siis neuvoloihin odotettavissa postia. Ja tässä onkin siis tämä meidän muistutusasia. Eli meillä on nyt juurikin parhaillaan käynnissä ja ajan hermolla ollen tämä neuvoloiden ja terveydenhoitajien yhteystietojen kerääminen ja samalla 4-vuotiaiden lasten ja perheiden lukumääräarviointi. Me ollaan lähetetty niille yhteyshenkilöille, joiden tietoja me on saatu aina siinä yhteydessä, kun me ollaan saatu se tutkimuslupapäätös, niin me ollaan, joko siinä on tullut sen sähköpostin mukana, se jo tieto, että kuka olisi yhteyshenkilö, tai sitten me on niin kuin erikseen kysytty, että kukahan voisi olla meidän neuvolan asioihin liittyvä yhteyshenkilö. Ja pääosin kunnista ollaan nämä tiedot saatu. Ja tälle yhteyshenkilölle me ollaan lähetetty tieto tästä ja kysymys, että me tarvittaisiin neuvolakohtaiset tiedot tämän kyseisen lomakkeen avulla. Ja tällä hetkellä, mitä mä sanoin, mä juuri tuossa katoin, oliko meillä 420 neuvolaa tällä hetkellä, joista meillä oli tiedot suunnilleen sitä luokkaa. Mutta se ei ole kaikki neuvolat, että meillä kun on lähes koko Suomi tässä mukana, niin niitä neuvoloita on varmaan yli 700. Eli en nyt pysty selkeästi sanomaan, että kehen teidän kannattaa ottaa yhteyttä ja kysyä siellä omalla alueella, että onko meidän tiedot lähetetty, koska me ollaan saatu se yksi yhteyshenkilö, mutta me ei tiedetä, että miten se tieto on sitten siellä maakunnassa esimerkiksi niin kuin levinnyt eteenpäin, että kuka niitä kaikkia lomakkeita on ehkä mahdollisesti täyttänyt. Mutta mä tuossa katoin, että niitä tietoja siis kertyy meille tässä koko ajan, että kyllä ollaan niin monessa paikassa ainakin tästä tietoisia. Mutta tosiaan neuvolakohtaiset tiedot me tarvittaisiin. Ja tähän liittyy se, että tämän tiedon perusteella me osataan sinne teidän neuvoloihin lähettää se materiaali ensinnäkin oikealla nimellä oikeaan osoitteeseen, koska toive ja tavoite meillä on se, että se materiaali tulisi sinne suoraan neuvolaan, eikä sitä sitten tarvitsisi lähteä haeskelemaan ja etsiä, että mihinhän se täällä kunnassa sitten oikeasti meni. Et sen takia me halutaan ne tarkat neuvolan nimet ja osoitteet. Toinen asia on, puhutaan tuossa hetken päästä tuossa terveydenhoitajien rekisteröitymisasiasta. Sen takia me tarvittaisiin terveydenhoitajien nimet ja sähköpostiosoitteet. Ja sitten, jotta me pystytään lähettämään jotenkin edes aavistuksen järkeviä tolkullisia määriä niitä eri kielisiä kyselylomakkeita teidän neuvoloihin, niin sen takia me kysytään 4-vuotiaiden lasten
suurin piirtein sitä lukumäärää, että me tiedetään, että jos on iso neuvola, niin me lähetetään sinne enemmän kuin 2 lomaketta, ja taas pieni neuvola, niin ei me lähetetä sinne sitä 100 lomaketta. Eli tämän perusteella, kun me näitä tietoja saadaan, niin niitä posteja myös alkaa teille lähtemään. Tämä oli oikeastaan, mä yritin puhua hirveän lyhyesti, kun mulla oli paine, me ollaan yleensä liian pitkä sana, ja me ylitetään kaikki meidän ajat. Ensimmäisen kerran elämässä, niin mä alitin sen varmaan nyt. Mutta oikeastaan nyt olisi kauhean kiva tietää, että onko meille tullut kysymyksiä. Tyhjentävää tietoa. Onko paikalla olijoilla, mistä haluaisitte nyt tähän yleiseen LTH-asiaan kysyä? Pieni hetki, niin tuodaan mikrofonia. Jotta mikrofoniin yritetään puhua sen takia, että kuuluu aina tuonne videon päähänkin. Kiitos. Mä mietitytti semmoinen asia, että kerätäänkö tietoa terveydenhoitajalta silloin, jos ei huoltajat suostu tähän tutkimukseen? Ei. Me käydään vielä tuossa seuraavassa osiossa sitten, kun puhutaan sitten käytännön toteutuksesta vielä tätä, mutta se ei yhtään haittaa, että se puhutaan niin kuin 2 kertaa. Eli siinä kohtaa, jos huoltaja ei osallistu tutkimukseen, niin ei myöskään terveydenhoitaja vastaa siihen kyselylomakkeeseen. Olisiko muita kysymyksiä tai kommentteja? Sitten mä sanon vielä näistä meidän yhteystiedoista sen verran, että tässä näkyy nyt meidän näitä niin kuin nimiä, puhelinnumeroita, sähköpostiosoitteita. Ja tuossa toi päivystävä puhelinnumero tarkoittaa sitä, että meistä aina joku siihen on vastaamassa. Ja me vastataan kyllä myöskin näihin meidän muihin puhelinnumeroihin, mutta se henkilö, joka päivystää, vastaa tähän päivystävään puhelinnumeroon, niin kantaa uskollisesti sitä puhelinta kaikkialle mahdollisesti mukana ja vastaa aina, kun se soi, oli palaverissa tai ei. Eli se on varmaan semmoinen, mistä meidät varmuudella saa hyvin kiinni. Ja tuo lasten hyvinvointi ja thl.fi on siis se meidän yhteinen sähköpostiosoite, mihin äsken Niina viittasi puheenvuorossaan, kun pyysi kommentteja liittyen siihen tiedon hyödynnettävyyteen, mutta mitä tahansa asiaa teille tulee mieleen LTH liittyen, niin laittakaa sinne sähköposti, eli se on semmoinen sähköposti, mitä lukee meistä kaikki, eli siihen vastataan aika nopeasti, eli se vastaa, joka ensimmäisenä ehtii, mutta myöskin nämä meidän muut puhelinnumerot ja sähköpostit, niin me vastataan kyllä aika nopeasti, että toivottavasti pilotissa olleilla terveydenhoitajilla on semmoinen kokemus, että meidät sai hyvin kiinni. Ainakin me yritetään parhaamme. Ja kaikista mahdollista asioista me toivotaan matalalla kynnyksellä sitä soittoa. Älkää kukaan jääkö epäröimään, että kehtaako meille esimerkiksi soittaa. Että aina vaan soitto tai sähköposti. Okei, Hannella on jotain. Kuuluuko tämä? Nyt kuuluu. Hienoa. Muutama kysymys tullut. Eli ensinnä kertauksena, tätä live-lähetystä voi siis katsoa tallenteena samasta linkistä myöhemmin. Ja jos on teknisiä ongelmia, niin kokeilkaa painaa sitä F5-näppäintä tai sitten voitte laittaa sähköpostia osoitteeseen info@netvideo.fi. Ja tämä koskee siis live-puolta tämä ohje. Ja muutama kysymys. Pitikö terveydenhoitajan lähettää jokaisen oma asiakasmäärä jonnekin vai keskitetysti kuntakohtaisesti? Liittyy varmaan tähän äskeiseen paasaukseen niistä neuvolakohtaisista tiedoista. Eli me tarvitaan neuvolakohtaiset tiedot, mutta se, että kannattaa nyt varmaan ensin niin kuin kysyä, että onko sieltä omalta alueelta jo lähetetty tietoja, ja jos, niin kuka. Eli ehkä itse kääntyisin niin kuin osastohoitajan tai ylihoitajan tai sen kaltaisen henkilön puoleen siellä alueella ja kysyisi, että onko meiltä tullut tiedot. Toki niin meiltäkin voi niitä kysyä, että mehän pystytään tarkistamaan, että mistä kaupungista tai kunnista meillä on tietoja jo tällä hetkellä olemassa. Mutta se, että me ei pystytä oikeastaan vastaamaan siihen, että, tai ainakaan ihan helposti ei pystytä vastaamaan siihen, että jos me ollaan vaikka saatu Tampereelta tietoja, että ollaanko me saatu kaikki Tampereen neuvoloiden tiedot vai vain osa niistä. Ja mä vielä sanon siitä tallenteesta, että se tallenne tulee myös tuonne meidän nettisivuille, eli tuonne thl.fi/LTH.
Ja se tallenne tulee olemaan myös silleen pätkittynä näihin eri puheenvuoroihin, että ei ole ihan pakko välttämättä katsoa yhdellä istumalla tätä koko settiä. Lisää kysymyksiä. Joukko kuulijoita pohtii sijaisvanhempia. Onko sijaisvanhempi huoltaja, joka voi osallistua tutkimukseen? Ja lisää kysymys vanhemmista. Entä jos toinen vanhemmista ei vastaa? Vastaatko molempiin näihin nyt? Yritän. Mä muistan. Ainakin se ensimmäinen oli kysymys sijaisvanhemmasta. Eli tämä on hankala tilanne. Eli suuri osa kai sijaisvanhemmista ei ole virallisia huoltajia, jolloin silloin he ei voi antaa sitä suostumusta tutkimukseen. Ja tätä on, mietittiin silloin meidän tutkimuseettisessä toimikunnassa aika paljon, koska sijaislapset, sijaisperheet olisivat eittämättä varmasti sellainen ryhmä, joista me tietoa kyllä tarvittaisiin. Mutta ainakin nyt tässä vuoden 2018 tiedonkeruussa siis se rajaus on siinä, että sen suostumuksen voi allekirjoittaa vain se, joka on virallinen huoltaja. Et toivotaan tietenkin, että tämä tieto välittyisi siis nyt sen varhaiskasvatuksen ynnä muiden niin kuin avulla jo ennen sitä terveystarkastusta niin, että esimerkiksi sijaisvanhemmillahan silloin on mahdollisuus vaikka ottaa yhteys, jos on siis yhteys siihen viralliseen huoltajaan olemassa, niin keskustellakseen asiasta, ja silloinhan se virallinen huoltaja voi mahdollisesti tulla sen takia, vaikka neuvolaan mukaan, että voi sitä allekirjoittaa. Ja toinen kysymys koski sitä, että jos molemmat huoltajat ei vastaa, oliko se niin? Joo, entä jos toinen vanhemmista ei vastaa, ja sit, no joo, vastaa siihen, niin sitten mulla on vielä sulle. No sitten se toinen huoltaja ei vastaa, silloin me ollaan kiitollisia siitä yhden huoltajan vastaamisesta. Mutta me toivotaan tietenkin, että me saataisiin mahdollisimman kattavasti niitä vastauksia. Mutta se, siis ei tarvitse ajatella missään tapauksessa niin, että jos vaikka siellä neuvolassa on paikalla yksi huoltaja, joka sanoo, että ei se toinen varmaan tähän osallistu, tai vaikka siinä neuvolassa he olisivat molemmat paikalla, toinen sanoisi joo, ja toinen sanoisi, että mä en kyllä tähän viitti vastata, niin se ei siis sitten otetaan hyvin suurella ilolla sen yhden huoltajan. Niin kuin suostumus ja vastaus tietenkin. Joo. Ja sitten vielä kysymys, tuleeko materiaali myös suoraan päiväkoteihin? Eli kertaatko vielä tämän päiväkoti? Joo. Siis siltä osin, kun meillä on olemassa ne oikeat tiedot, niin me yritetään lähettää, ja me ollaan lähetetty jo suoraan niihin päiväkoteihin materiaalia, joiden tiedot meillä on. Mutta se, että niin se riippuu siis se, että olisiko jo pitänyt johonkin päiväkotiin tulla, niin riippuu siitä, että koska me ollaan saatu se tutkimuslupapäätös, eli mehän ollaan saatu päätöksiä esimerkiksi viimeksi eilen, eli luonnollisesti sittenkään vielä ne materiaalit ei sitten ole siellä päiväkotiin asti päätynyt. Mutta varmaan on niin kuin yleisesti ottaen voisi sanoa, että jos ei tässä tammikuun loppupuoleen mennessä ala tulla materiaalia, niin kannattaa olla viimeistään meihin yhteydessä, niin me lähetetään sitä. Toki meiltä saa kysyä tässä matka-aikanakin, niin me kyllä katsotaan, että onko meiltä lähtenyt ja mihin meiltä on lähtenyt tai on lähtemässä. Mutta kuten sanottu, niin ne meidän tiedot ei varmaan ole täydelliset, että siellä on oikeasti niitä puutteita. Joo, muita oikeastaan tähän liittyviä kysymyksiä ei ole, että nettiyhteydestä tai nettilähetyksestä vielä kertauksena, että jos on pientä hitautta, pätkimistä, niin voi myös kokeilla sitä, että oikealta alhaalta siitä ikkunasta voi valita laadun, eli vähän heikompi laatuille sitten, että yhteys mahdollisesti riittää, tai voi myös katsoa jostain toisesta laitteesta yhteyttä. Kiitos. Täällä Rika antaa viestiä, että kuulemma Chrome-selain toimii usein paremmin näissä. Oliko kysymys? Kuuluu, nyt kuuluu. Eli Marjatta Kekkonen THL:stä ja ihan kysymyksenä, että kun tämä nelivuotistarkastus tehdään, tai siinä tavallaan kerätään tietoa yhteistyössä myös varhaiskasvatuksen kanssa tästä lapsesta, vastaako varhaiskasvatushenkilöstö tai tuotaako se millään tavalla tietoa nyt tähän kyselyyn lapsesta? Ei suoranaisesti. Eli siinä terveydenhoitajalle tulevassa kyselylomakkeessa, mitä siis voidaan kohta laitetaan jakoon niitä, niin siinä on kysymys, että oliko se varhaiskasvatuksen arvio käytettävissä siinä terveystarkastuksen aikana vai ei. Ja jos on ollut se arvio käytettävissä, niin sitten siinä on sellaisia yleisiä kysymyksiä, että onko siinä arviossa esitetty huolta seuraavista asioista. Et se ongelmahan on tässä se, että eri
kunnissa ja varmaan osin kuntien sisälläkin on erilaisia tapoja, miten se tieto sieltä päiväkodista tai varhaiskasvatuksesta kulkee neuvolaan, niin sen takia siitä ei niinku suoraan voi sitä tietoa hyödyntää. Ja tässä Childcare-hankkeessa, mikä oli silloin reilu vuosi sitten, niin siinähän oli erillinen se osuus, missä päiväkodista pyydettiin lomaketta, ja joka toimitettiin neuvolaan. Mutta se käytännössähän osoittautui aika vaihtelevasti onnistuneeksi. Eli aina ne ei löytänyt ne lomakkeet perille ainakaan oikeaan aikaan. Ja se, joka siitä joutui tekemään vähän ylimääräistä työtä, oli usein se terveydenhoitaja. Ja sen takia me on niinku jätetty se tässä vaiheessa pois tästä, ainakin tästä ensimmäisestä laajasta tiedonkeruusta, jotta niinku tavallaan voidaan minimoida se terveydenhoitajalle koituva työmäärä. Vielä Maaret tästä sijaisvanhemmuusasiasta, eli kysymys kuuluu näin. Sijaisvanhemmalla voi olla ajantasaisempi tieto lapsen asioista kuin virallisilla biologisilla vanhemmilla. Kumpi vastaa? Eli vielä. Niin, edelleenkin siis todellakin vain se virallinen huoltaja voi antaa sen suostumuksen. Mutta siinä tapauksessa, jos siis me saadaan tässä sijaisvanhempi tilanteessa, siis me saadaan se suostumus viralliselta huoltajalta, niin siinä tapauksessa sen jälkeen se sijaisvanhempi voi vastata lomakkeeseen, mutta hän ei valitettavasti, jos hän ei ole huoltaja, niin hän ei voi antaa sitä suostumusta, eli tavallaan semmoinen käppi siinä käytännössä saattaa siis tulla. Ja vielä kysymys. Hienoa, että näitä tulee. Ihanaa, että olette linjoilla kuuntelemassa. Mitä jos toinen vanhempi suostuu tutkimukseen ja toinen ehdottomasti kieltää osallistumisen? Niin tarkoitetaan varmaan sellaista tilannetta, että molemmat huoltajat on yhtä aikaa siinä terveystarkastuksessa. Niin ei me varmaan perheriitoja haluta aiheuttaa siihen perheeseen, että se on varmaan vähän tilannekohtainen, että se täytyy katsoa se tilanteen mukaan, mutta että jotenkin näkisin niin, että ketään ei lähdetä painostaa ja siinä kohtaa, jos toinen on tosiaan painokkaasti vastustaa, niin varmaan on viisaampaa niin kuin sitten jättää tutkimusasia siihen. Nyt varmaan kuuluu taas. Onko terveydenhoitajan täyttämä lomake käytävä vanhempien kanssa läpi? Voi haluta tietää mihin ja mitä terveydenhoitaja vastaa. Onko väliä, pitääkö vanhempien täyttää oma lomake ennen tarkastusta vai jälkeen? Eli miten terveydenhoitajan lomake käydään läpi ja milloin vanhemmat täyttää lomake? Idea, siis tarkoitus on se, että terveydenhoitaja täyttää sen kyselylomakkeen sen terveystarkastuksen jälkeen. Eli sen jälkeen, kun perhe on siis lähtenyt jo vastaanotolta. Mutta se, että huoltajalla on tietenkin mahdollisuus halutessaan nähdä, tai siis niin kuin se ei ole mitenkään mahdollisuus, vaan siis meillä on nettisivuillakin nähtävissä se kyselylomakemallit sekä huoltajien että terveydenhoitajien lomakkeista, eli siitä voi katsoa, että minkälaisia asioita siltä terveydenhoitajalta kysytään. Mutta tarkoitus on siis se, että terveydenhoitaja täyttää sen terveystarkastuksen jälkeen lomakkeen, kun perhe on jo lähtenyt vastaanotolta. Ja toinen kysymys liittyy siihen huoltajien vastaamiseen. Ja siis huoltajathan saa sen tutkimusmateriaalin ja ne tunnukset siihen sähköiseen vastaamiseen vasta siellä terveystarkastuksessa, joten ennen sitä tarkastusta heillä ei ole siis edes mahdollisuutta täyttää tai vastata siihen lomakkeeseen. Halutessaan he voi aloittaa sen vastaamisen sen terveystarkastuksen aikana, siinä aikana, kun yleensähän nelivuotias lapsi on jossain kohtaa terveydenhoitajan kanssa kahdestaan, niin jos he haluaa siinä odotellessa aloittaa, niin se on ihan ok. Mutta siis missään tapauksessa terveystarkastusaikaa ei käytetä sinänsä siihen, että huoltaja vastaa lomakkeeseen. Eli käytännössä niin, että huoltajat vastaa siis omalla ajallaan lomakkeeseen. Ja jos heillä on jotain enemmän kysyttävää, he haluaa kysyä esimerkiksi niistä kysymyksistä, että miksi tällaista kysytään ja mitähän tämä tai jotain siihen tekniseen vastaamiseen, että enemmän kysyttävää, niin aina voi ohjata myös huoltajat ottaa meihin yhteyttä. Me mielellään vastataan niihin kysymyksiin. Eli siis idea on se, että terveystarkastuksessa terveydenhoitajan ei tarvitse alkaa käymään sen huoltajan kanssa kyselylomaketta läpi. Ja siinä tapauksessa tosiaan, että jos huoltaja haluaa siitä keskustella, niin pyytäkää ottaa yhteyttä meihin. Onko se lomake semmoinen, että se voi aloittaa niin kuin, ja jättää kesken? Kyllä. Joo. Sekä paperi että
tuo sähköinen, mutta se on varmaan aika itsestään selvää, että joo, että paperilomakkeen voi jättää niin kuin kesken vastaamisen, mutta kyllä myös sähköiseen lomakkeeseen näin. Joo. Joo, siis vaikka hän alkaisi vastaa sähköiseen lomakkeeseen, niin juu, kyllä, se voi jättää kesken, se tallentuu aina automaattisesti sivunvaihdon yhteydessä, kun hän menee seuraavalle sivulle, niin se siihen asti vastattu tallentuu. Onko vielä tähän vai pidetäänkö tässä välissä pieni tauko? Vai? Yksi kysymys vielä, sitten voitaisiin pitää tauko. Eikö huostaan otetun lapsen huoltajan puolesta luvan kyselyyn osallistumista voi antaa lapsen asioita hoitava sosiaalityöntekijä? Niin, mites, osaatko sä, Johanna, vastata tähän sen tarkemmin? Me voidaan vielä tätä tarkentaa tuolta meidän tutkimuseettiseltä ja lähettää tähän, tai tarkentaa tätä, koska se on kieltämättä vähän semmoinen, tai se varmaan vähän riippuu myös siitä tilanteesta, että miten se on. Me palataan tähän asiaan vielä kerran tarkemmin. Okei. Pidetään tässä välissä pieni tauko. Muistatko, Rika, oliko se ajatus, että jatketaan 15 vaille? Kello on nyt. Eli 10 minuuttia tauko, niin jatketaan sitten.